Hyvät ihmiset, kuten tiedätte, ensi viikolla kaupunkimme täyttää vuosia, ja juhlakulkueeseen osallistuu myös pormestari. Tässä on Pasi Pommi Jussilainen. Tuo sun vaimos alasti Kreetalla. Mitä? Jumakauta! Väärät tiat tuli taas. Oma tias. Hän on muuten paremman näköinen muissa kuvissa. Haluatteko te näytän? Ei. Epäedullinen valo on vaan tässä nyt. Tämä on Pasi Jussilainen, paremmin tunnettu nimellä Pommi Jussilainen. Jussilainen on räjähteiden mestari. Sillä on pakonomainen tarve räjäytellä kaikenlaista. Kai se nyt joku syy on. Ei ole mitään syytä. Ei tietenkään. Mulla on nyt niin tylsä, että mä alan nukkua. En nuku siellä. Kaupungin pormestari osallistuu juhlavuoden paraatiin ensi torstaina. On epäiltävissä, että Jussilainen aikoo iskeä pormestarin saattueeseen. Miten niin epäiltävissä? Hän saa itse kertoa. No niin, arvoisat poliisit, homma menee näin. Minä olen Pasi Pommi Jussilainen. Nimeni olen saanut isoisäni mukaan, jonka nimi oli myös Pasi Pommi Jussilainen. Homma menee näin. Mä olen erittäin vaarallinen, erittäin ovela. Mua on turha pysäyttää, mulla on satoja apureita. Kaikki valmistelut on jo tehty. Homma menee näin. Tässä on pormestarin kulkureitti. Oi herra jumala, kuin hirveä akka. Mutta minä rakastan sitä. Et kyllä nyt sano noin siitä ihmisestä. Katsoja silmissä se... No tietysti aika kauhea on kuvakulma nyt. Tossa on sun tias. No niin, tässä on pormestari limusiinin ajoreitti. Se on yli 10 kilometriä pitkä. Teillä ei ole kykyä eikä resursseja tutkia koko matkaa, saati vartioida sitä. Homma menee näin. Helsingin kaupunki maksaa mulle 500 000 euroa, tai muuten räjähtää. Teillä on 2 päivää aikaa miettiä tätä. Jumalan kautta! Pommimies hirveällä itseluottamuksella tulee tänne ottamaan tilanteen haltuun. Miksi me pidätetä tota? Millä perusteella? Pommi-iskun suunnittelulla? Uhkauksella? Kyllä, ne on rikoksia. Mulla sattuu olemaan erittäin hyvät juristit. Herrat Lampela ja Lampela et Lampela asianajotoimistosta. He voivat tarvittaessa perehdyttää teidät juntit siihen tosiseikkaan, ettei mikään uhkaus ole oikeasti uhkaus, jos se esitetään ironisella äänensävyllä. Juuri näin. Jos uhkaus on tulkittavissa leikinlaskuksi, sitä ei voida silloin pitää vakavasti otettavana. Ja kuten huomaatte, tää ei ole mun oikea ääneni. Mähän siis puhun oikeasti tälleen. Tää on ironinen tää mun ääneni. Vai onko? Voitteko te ottaa sen riskin?